Niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen Saltan Press Conference. Ottiin naisten korisliigaa Vimpelin veto vastaan Lappeenrannan Pats. Ottelu päättyi vierailija Patsin voittoon. Koriluvun 72-54. Täällä meillä on pelaajien edustajana vierasjoukkueena Alessia Pels ja kotijoukkueesta Noora Kärri Kangas. Hei Alessia. Alessia, congrats for the win. Thanks. You had a steep start there, but gets better as the fourth quarter. What worked for you today? I think we knew, especially in the fourth quarter, we needed to get stops in order to be able to get out and run and do what we needed to do. Once we were able to get some stops and not just go back and forth, score for score, that's when we were able to get to where we wanted to be. Took a little longer than probably we would have liked, but you know, eventually we got it together. Okay. What was the reason for the slow start? Was it good defense or bad shooting, or what was the reason for it? I think, you know, they hit some tough shots. I don't think we defended very well either. I think we gave up too many open looks, too many dribble penetrations to the basket. But they played well. You know, they played really well. So I don't think it was necessarily, you know, as much as us not playing well, it was them playing well as well. So, but like I said, you know, rather late, later than never as far as getting it together in the game. Yeah, sure. Okay. Tämä on kotijoukkueen puolella Noora. Sinulla henkilökohtaisesti onnittelut, oli just ensimmäinen tuppa tänään. 2010 levytaulua. Ja auttaa sinut tässä tämän tappion jälkeen nostamaan tämän hyvän huolille, mutta nyt meidän kuitenkin tilastomittari tuossa kertoo. Joo, kerropa omat mietteet ottelusta. Tuossa niin kuin voitte hieman tuollainen jähmeä alku oli pelissä, että niin saatiin käyntiin tosi. Joo, vähän jotenkin alku oli. Oltiin vähän jotenkin jähmeä alku, niin kuin sanoin, mutta sitten se oli tasainen siihen neljännen erä alkuun ja silloin vain 3 pistettä. Piste taisi olla ja sitten siinä Kätsi on niin kuin tietää, niin sitten kun tulee tiukka paikka, niin ne osaa tehdä niin kuin fiksuja valintoja ja sitten toisaalta taas niin kuin, jos ei itse tee kauhean fiksuja juttuja, niin sitten se niin kuin näkyy Kätsiä vastaan kyllä saman tien, että niin kuin siinä sitten kävi vähän se neljännen erä alussa. Et vastustaja oli mun mielestä vaan fiksumpi kuin me ja vähän huolellisempi, niin sitten se olikin jo aika iso ero sitten. Joo, pelitapahtuminen ero tuossa aika suureksi sulussa, että oliko siellä sama kysymys tuolle Alessialle esiin, eli oliko semmoinen heittopeli huono, vaan oliko ollut hyvää? Tämä pistetä syöttilinen oli vielä hieman. No joo, eikä saatu sellaisia ehkä niin kuin ne heitot lähti vähän sellaisista huonoista syötöistä, että tuli vähän, ei saatu ihan palloja niin kuin napsun käsiin, mistä helppo lähtee heittämään, vaan tuli vähän johonkin selän taakse palloja ja siitä on aina, ne on sitten aina vähän matalammat prosenttiheittoja sellaiset, että joutuu palloa hakemaan jostain lattiasta. Niin totta kai se vaikuttaa siihen. Joo, oliko teidän peliä tarvitsisi heittää kaukaa, jos kolmosti heittää, että no ei me varmaan nyt mitenkään ajatella, että me heitetään kolmosia, mutta paikat käytetään ja välillä ehkä meni vähän, oli hyökkäysaikakin lopussa, niin sitten oli pakko heittää sieltä, mutta toisaalta sitten taas meillä on niinku joukkue täynnä hyviä heittäjiä, että ei me nyt etukäteen suunnitella, että heitetään pelkkiä kolmosia, vaan käytetään ne paikat, mitä tulee. Kyllä, joo, selvä. Onko meillä kysyttävää palaita? Yeah, thank you.
tietysti kova viikko sillä lailla, että kolme vieraspeliä, 800 torstaina tultiin, tuolla yhden aikaa tultiin Lappeenrantaa, ja tänään lähti 7.30 tänne päin. Että tämä oli niin kuin, siis tuntemus oli kyllä hyvin tosi vaikea peli, ja niin kuin sanoitkin, niin luvuthan nyt niin kuin repäs lopussa isoksi. Että siihen asti peli oli tasasta ja kyllä mun mielestä niin kuin näkyy se vähän, että energia oli suhteellisen vähän, niin kuin, että meillä oli jatkaakapeli torstaina, ja että kyllä se niin kuin silleen näkyy, mutta täytyy nostaa jokaiselle pelaajalle hattua, että hienosti niin kuin löytyi ratkaisun hetkisesti taas niin kuin löytyi torstainakin vielä yksi vaihe lisää, että se niin kuin on hyvä asia, että löytyy niin kuin vielä yksi vaihe, vaikka olet kätti väsynyt ja näin poispäin, että tosi ylpeä niin kuin jokaisesta pelaajasta. No joo, tässä oli, ajateltiin, että Veera Pirttinen pystyisi lähteä, mutta niin ei ollut kahta päivää kuumetta, mutta yöllä nousi kuume ja sitten oli toinen sairastuminen ja yöllä myöskin Johanna Timperi jäi pois. Ja meillä laatutyöllä oli peli Espoossa tänään, niin ei saatu tuolla varoitusajalla aamulla enää. Niin kuin, nyt mentiin seitsemältä tämä peli ja onneksi tämä nyt kääntyi näin. Ja löydettiin niin lääkkeet, että meillä oli alussa vaikeuksia. Timperi puolusti McFarlandin palloscreenejä vähän eri tavalla, mitä muut joukkueet on tällä kaudella tehnyt, niin se tuotti vähän vaikeuksia, että sen takia osaltaan meillä oli pallon menetyksiä 17, että jos 10 pintaa yleensä on keskiarvo, että siinä meni jonkun aikaa, että pystyttiin mukautumaan siihen, että sitten toisen puolen meni paremmin, osaltaan siinä, että Napalin Day sitten myös paikalle ja saatiin vähän sitä paremmin purettua. Mutta kyllä tämä semmoinen henkien taistelu niin väsymys vastaan niin oli, että tosi kova viikko oli, mutta hieno voitto. No voi sanoa, että oli aika tiukka, joo. Että 40 loppuun päästi tasoon, että joo, voit jatkaa. Mutta hieno homma, että pystyi tämänkin vielä hoitamaan. Joo. No joo, siitä vastaan ehkä niin kuin 2-3 asiaa niin puolijalla vähän niin kuin pyrittiin muuttamaan. Mä en tiedä, kuinka paljon täytyy videota katsoa, niin näkyy sitten loppujen lopuksi, mutta. Saatiin niin kuin hänelle muutamia heittoja, että hän oli ekalla jaksolla oli hyvin vähissä hänen tila ja hän kun sai pallon sisään, niin häntä tuplattiin, niin kuin Lisa Velsiä tuplattiin, että nyt niin kuin löydettiin sitten Natalille ulkoa niitä paikkoja, että se nyt onnistui ja tietysti kovia heittoja myös, mitä hän teki ja heitti sisään. Ja sitten yksi asia, mitä pitää sanoa, niin puolustuspäässä niin Karoliina ja Miina ja Vilma niin teki ihan loistavaa työtä niin kuin Sidney Goffin kanssa että tänään. Että varmaan ei ollut paras päiväkään, mutta että ihan loistavaa puolustustyötä. Että hienoa. Koko joukkue nyt taas hienosti. Joo, Sidney on nähty kuorella nollaan, kun pisteet on tarkeasti. Joo, kyllä. Totta, että kolme ei se nyt ole mitenkään. Se varmaan riippuu aika paljon vastustajan taktiikasta. Ja tietysti meillä on erittäin hyvä sisäpelaaja. Esimerkiksi on tämä Lisa Velsi, niin kuin tänään 26 pinnaa ja 13 syöttöä. Tietysti sitä palloa kannattaa aika paljon syöttää sinne korin alle. Mutta ei se nyt ole mikään tietoinen valinta, että heitä erityisen vähän kolmosia. Mutta riippuu aika paljon vastustajan taktiikasta, että miten menee. No joo, kyllä. No totta kai, joo, kyllähän me tietysti hyvin oltiin valmistautu otteluun ja tiettiin, että minkälainen joukkue tulee vastaan ja ihan hyvä treeniviikko meillä oli alla. Peli oli kaiken kaikkiaan tasainen, kolme jaksoa, veettiin aika tiukkaa vääntöä ja viimeisessä erässä Cats sitten otti sen ratkaisevan eron, hyökkäsi tosi laadukkaasti kyllä siinä ja niin kuin, tuli kyllä koviakin koreja, millä ne pääsi sen reilun 10 pinnan karkumatkalle ja sitten taas sen kiinni ottaminen, niin se vaatii sitten jo aika mahtavaa lopun sitten, että saisi vielä sen eron punerettua kiinni sitten. Ehkä ihan pystytty
nostamaan sitä pelin tempoa oli tarkoitus nostaa vielä enemmän, koska tietti, että Kats on kuitenkin pelannut paljon ja väsyksissä, mutta ihan tällä sektorilla ei saatu niin paljon siirtymähyökkäyksiä, mitä olisi haluttu sitten tuota. Jennifer Maturin ja kumminkin saatiin nyt ajettua taas joukkueeseen asteen verran enemmän sisään ja tietää, mitä hän niin kuin pelaa joukkueena. Se oli ihan plussaa. Hyvä joukkuepuolustamista oli kolme jaksoa kyllä meiltä myös. Viimeisessä sitten vähän tuli virheitä sitten myös. Että vaikka hävittiin, niin ei tästä nyt kannata synkistelemään ruveta, että meillä on kumminkin tavoite on playoffeihin pääsy ja meillä on jo keskiviikkona sitten kouvottereet vastassa, niin otetaan tästä vähän oppia tästä matsista ja keskitytään seuraavaan peliin. Joo, mitä sanoit tuossa tilastossa sen verran, että nyt ollaan joo. Kyllä, meillä parempaa sulkemista olisi pitänyt olla, että kyllähän Cats sai liian monta second chancea siinä. Eli sai hyökkäyslevypalloja ja sai vielä uusia yrityksiä, että paremmin olisi pitänyt sulkea tietyissä tilanteissa. Että nämä tämmöiset tiukat pelit, niin ne on sitten kumminkin niin pienet yksittäiset tekijät ratkaisee ne ottelut. Että Catsia voitti levypallot nyt 45-32 näyttää olevan. Joo, selkeästi. Joo, ihan selkeästi. Joo. Siinä oli tietysti nyt sitten Kapela menti ja sitten vielä ehkä tuli, sattui just, että tuli McFarlane, että tuli ehkä yksi, kaksi semmoista epäselvää, vähän helppoa vihellystä, että ehkä se oli enemmän sitä ja ehkä vähän turhankin paljon siinä sitä kommentoitiin. Mun mielestä niin kun nyt tuomaritoiminta on ollut erittäin hyvää, varsinkin nyt kun on ollut kolme tuomaria, niin tämä on ollut ihan niin kun mun mielestä niin kun iso edistys ja ihan ehdottomasti niin kun toivon, että tämä jatkuu. Ja sanotaan, että me ollaan 6 peliä vissiin pelattu 3 erotuomarilla. Ja sanotaan, että todella hyvää työtä. Että jotain yksittäisiä tulee ja väliin meillä on valmentajallakin on huonompia päiviä. Että ei se aina ja nähdä asioita paljon väärin. Mutta ihan ehdottomasti, kun tähän asiaan pitää olla 2 vai 3, niin olen monta kertaa aikaisemminkin sanonut, että ihan ehdottomasti 3. Että jos meinataan viedä eteenpäin tätä lajia ja tätä sarjaa ja näistä korista, niin ihan ehdottomasti 3 tuomaria. Erittäin hyvä työtä niin kokonaisuutena tehty tuomari. No ei oikeastaan tuomareihin nyt sillä tavalla kauheasti kannata energiaa käyttää, että ne hoitaa omaa hommansa ja tekee parhaansa, että on niitä sitten 2 tai 3, niin tämä kokeilu on varmaan ihan ok, että sen jälkeen pystytään arvioimaan, että mitkä ne vaihtoehdot on, että jatketaanko 2 vai 3 tuomarilla niin kuin jatkossa. Tokihan kumminkin naisten korisliigassa on kyllä laatuun pitää tietenkin panostaa, että jos 2 mennään, niin kyllä totta kai pitää olla sitten mielellään myöskin kokenut tuomari sinne mukana, ainakin toisena. Meillä on Huima viikon päästä kotona ensi viikolla lauantaina. Joo, meillä on keskiviikkona Kouvola vieraissa. Joo, kyllä. Joo, kiitos.